vähän arkuutta on. Ja sitten järjestävän seuran Latiini, Jonne Pohjankukka, Anna Iivonen. Myös Jonne ja Hanna ovat suhteellisen uusi pari, he eivät vielä viime vuonna SM:n aikoihin tanssineet yhdessä. Jalkojen ojennukset on kyllä välillä vähän puutteelliset. Cha-cha on niin nopea tanssi ja jalkojen ojennukset täytyy olla niin äärettömän nopeat. Sitten pari 153, Jukka Leppäranta, Maria Viitala, Tempo Teuma. Jukka ja Maria taisivat olla viime vuoden SM-kilpailussa peräti pronssi. Tänä vuonna on tullut uusia pareja tänne haastamaan heitäkin, niin jäämme nähdä, miten lopputulos muotoutuu. Ehkä puolustettavaa on, mutta varmaan tekevät kaikkeensa myöskin sen eteen. Marian puku ei ihan täytä Tanssiurheiluliiton kilpailuasuille laatimia sääntöjä. Kilpapukujen suhteen säännöt ovat hieman tässä viime aikoina vielä tiukentuneet. Siellä on aika vahvat säännöt taustalla, jonka mukaan, jotka kriteerit pukujen tulee täyttää. Ja kilpailujohtajan tehtävänä on valvoa aina kilpailussa, että jokaisella tanssijalla on näiden sääntöjen mukaiset asusteet päällä. Siinä Jyväskylän Tepikan Antti-Pekka Pitkänen, Kaisu Tuominen. Kaisu on erittäin naisellinen tanssija. Hänelläkin vaan jalkatyössä on hieman parantamisen varaa. No, mutta aina on parantamisen varaa. Se on kyllä totta. Tässä näkyy Henrik Nordman, Simone Lehikoinen. Edustusseurana Tanssiurheiluseura Pieksämäki. Tanssikengät ovat ihan erikoisvarusteita, niissä on pohjat halkaistua nahkaa ja kengät ovat todella pehmeät ja miellyttävät jalassa. Tosi kun ne päivän ovat olleet jalassa, niin ehkä eivät sitten enää tunnu niin miellyttävältä, mutta sanotaan, että miellyttävämmät, miltä ne ehkä näyttävät. Ja Pasodoblen vuoro. Ja siitä näytän Jukan ja Marian tanssista. Hyvää vartalon käyttöä Marjalta. Paso Doble, vaikka onkin marssinoinen tanssi, niin silti vartalo elää vahvasti mukana. Ja Paso Doblessa ehkä latinalaistansseissa tulee automaattisestikin kaikkein vahvimmat liimit. Parit, jotka ovat vakiotansseissa hyviä, niin he yleensä ovat erittäin hyviä myös Paso Doblessa, koska se semmoinen linjakkuus on tuttua. Vakiopuolelta. Siinä jäi vähän jalan nosto valinnaiseksi Kaisulla. Tässä näkyy Paso Doblelle tyypillistä tapa liikkua. Flamenco Tap, se oli kuvion nimi, missä jalkoja kopsutellaan lattian paikallaan. Viimeisenä lattaritanssina tanssimme jaivin. Siinä Anssi hakee yleisöltä kovasti apua.
se on ihan... Nyt on kilometrejä takana kyllä pareilla paljon. Ja hienosti he ovat jaksaneet koko päivän. Vähän näyttää kyllä Jenniä painavan jo väsymys jaloissa. Mutta periksi. Ei. Kuvassa Markus ja Maria, eli päivän voittajasuosikit. Heidän chaivinsa on ilo katsella, koska siinä on semmoisia perinteisiä chaivin kuvioita paljon ja ei kikkailla, vaan ihan perusasioilla mennään eteenpäin ja se semmoinen tanssin luonne näkyy heillä hyvin. Eli tanssitaan rehellisesti. Marian tanssi on viime aikoina muuttunut hieman naisellisemmaksi ja syvemmäksi. Se tietysti on iänkin mukana tuoma asia. Aivan upea nuori näin. Siinä sitten Markuksen ja Marian hidastusta. Kaiken tämän helppouden takana on tuhansia ja tuhansia harjoitustunteja. Ja lattariosuuden jälkeen Markus ja Maria selvässä johdossa. Ja sitten seuraavana siinä tiukasti Anssi ja Jenni. Ja siirrymme vakiotansseihin ja ensimmäiseen tanssiin, eli valssiin. Valssiin kuuluvat nousut ja laskut ja pyörivä liike on Markuksella ja Marialla erittäin voimakasta. Heidän asennossa säilyy upeasti, huolimatta vaikeista kuvioista. Joskus joku on sanonut, että näyttää siltä, kun vakiotanssijat liitäisivät lattian pinnan päällä. Ja mielestäni Markuksen ja Marian osalta voisin sanoa, että se he liitävät lattian. Ja siellä Markuksen ja Marian haastajat Anssi ja Jenni. Jennin olemus todella pääsee oikeuksiinsa näissä vakiotansseissa. Anssi vahvana miestanssijana tekee hienot raamit ja Jenni on erittäin kauniina kuvana näissä raamissa. Hieno musiikin käyttöä, he osaavat korostaa musiikin kohokohtia. Leppäranta ja Maria Viitala antavat siinä hienon näytteen osaamisestaan. Tangossa ei nousuja ja laskuja ole lainkaan. Se yritetään pitää mahdollisimman tasaisena ja käännökset ja suunnanmuutokset ovat paljon terävämpiä kuin muissa tansseissa. Mikä saattaa itse asiassa tanssista enemmän tietämätöntä katsojaa vähän huvittutaakin. Nämä nopeat pään heilahdukset tai heilautukset. Siinä Jonne Pohjan kukka ja Hanna Iivonen. Heillä on tänään jännä päivä, kun oman seuraan järjestänyt kilpailut ja todella hienosti onkin järjestetty nämä kilpailut. Ja kotiyleisön edessä tanssiminen tuo aina oman jännityksensä kilpailuun, mutta myöskin lisävoimavaran siinä. Pitkänä parina heillä vakiotanssit näyttävät kyllä upealta. Siinä
ensimmäiset tahdit päivän viimeiseen viinin valssiin. Kaunis aloitus oli heillä viinin valssissa. Antti-Pekalta ja Kaisulta toivoisi hieman sulavampaa tanssia tässä ja Kaisulla näyttää olevan niska vähän koetuksella viinivalssin pyörteissä. Antti-Pekka ja Kaisu olivat viime vuoden kymppitanssin SM-kilpailussa myös finaalissa. He olivat silloin kuuden sijaan ja tarkoitus varmaankin on nyt parantaa tuota sijoitusta. Uusi pari finaalissa on Henrik Nordman ja Simone Lehikoinen. He ovat varmasti iloisia tästä finaalipaikasta ja latinalaistanssissa ainakin näyttivät sen ihan hyvin ansainneen. Kyllä. Mitä Helena sanoisit, että kilpatanssipuvun värillä on vaikutusta mahdolliseen lopputulokseen? Onko sillä vaikutusta? Kyllä kansainvälisessä kilpailussa joutuu tarkkaan miettimään, minkä värisen puvun laittaa. Ja värillä voi myöskin paljon korjata virheitä. Jos on asentovirheitä, niin musta on aina hyvä vakiopuvun väriksi. Jollain lattioilla näkyvät vaaleat värit paremmin. Joihinkin paikkoihin tumma sopii, että se on myöskin aina valoista ja paikasta riippuvainen asia. Fatimolla on sinänsä hyvät puitteet tänne kilpailuihin. Kaiken kaikkiaan voisin sanoa, että kaikki on toiminut kisan todella hienosti, mutta myöskin valaistus on muuttu sellaiseksi, että puvut tulevat erittäin hyvin lattialta esille. Ja katsojalle puvut ovat kyllä ehdottomasti yksi asia, minkä takia halutaan tanssia katsoa. Siinä Jonnen ja Hannan näyttää Foxtrotista. Ja niin olisi sitten Samppion luokalla vielä yksi tanssi tanssittavana. Ja sitten Quickstep. Tulee vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Siinä Anssi ja Jenni upeasti jaksavat vielä. Vaikka kevyeltä tuo näyttää, niin kokemuksesta tiedän, että tuossa vaiheessa on kyllä lihakset jo niin väsyneitä ja jalkoihin sattuu, että ihan sääliksi käy. Kilpatanssin osalta, kun on kuitenkin yleisölajista kyse, niin siellä ei voi irvistellä sitä väsymystä, vaan täytyy näyttää viimeiseen asti, että eihän tässä ole mitään, että täällä hyvin jaksaa, vaikka keho olisi täysin maitohamma.